ruotsalaisten painostusote jatkuu. Nyt on vaarallinen tilanne. Ja siellä on Salimo, Petanko, Jäppi näin helposti. Ja aukaisee ohi Urpo Ylösen. Voi voi. Näin siinä kävi. 40 sekuntia otteluaikaa jäljellä. Ja sinne se maali menee. Käsittämätön mutkahdus Suomen puolustukselta. Viimeinen minuutti on menossa. Historia toistuu. Onko tämä totta? Tosiasia, näin siinä sitten usein käy. Tätä Kanadan rynnistystä, siinä tulee paha tilanne ja Kanada voittaa maailmanmestaruuden. Kaikki näytti niin mainiolta. Näin se vaan sitten käy.